Sanomalehti Karjalainen, 1. elokuuta 1981. Nuori soittopoika kateissa. 9-vuotias nuorukainen on hävinnyt teille tietymättömille musiikkileiriltä. Lieksan Vaskiviikon yhteydessä järjestetyltä nuorten leiriltä katosi joensuulainen poika Jari Pekkarinen. Poika osallistui vielä keskiviikkoaamuna soittoharjoituksiin, mutta perjantai-aamuna harjoittelu ei enää nuorukaista kiinnostanutkaan. Paikallinen nimismies Rauno Nuutinen uskoo nuorukaisen lähteneen omille seikkailuilleen ja palaavan varmasti pian kotiin. Jari Pekkarisen äiti, Erja Pekkarinen, on kuitenkin huolissaan, sillä pojalla ei ole sukua eikä tuttavia Lieksan suunnalla. Äidin mukaan pojalla ei ole tapana karkailla ja hän on muutenkin kunnon poika. Poliisi ei epäile tapauksessa rikosta, mutta ei voi poissulkea jonkinlaista onnettomuutta. Nimismies Nuutisen mukaan uimalaitoksen tornista on opittu hyppimään jokeen, ja jotkut kollit kokeilevat taitojaan myös Lieksanjoen ylittävältä Mähkön sillalta. Siinä paikassa virtaus on kova ja pinnan alla piilee arvaamattomia vaaroja. Nimismies pyytää ihmisiä pitämään silmänsä auki kadonneen soittopojan vuoksi ja vahtimaan muutenkin pojan koltiaisia, etteivät nämä innostu liian vaarallisiin leikkeihin. Pojan äitikin vetoaa lukijoihin. Jos vaan saataisiin Jari kotiin, en minä muuta toivo. Hei, minä olen Anders Röndahl ja tämä on Hirviöt suviyössä podcast. Te, jotka kuuntelitte ensimmäisen osan, tiedätte, missä mennään. Jos taas olet uusi kuuntelija, niin kertaan lyhyesti, mistä tässä podcastissa on kyse. Reilu puoli vuotta sitten kollegani ja ystäväni Sofia Saarelainen katosi juttukeikallaan Lieksassa. Hän suunnitteli podcastia seksuaalivähemmistöön kuuluvista syrjäseutujen nuorista, mutta törmäsi johonkin aivan muuhun. Johonkin ihan helvetin pelottavaan ja epätodelliseen. Miten minä sitten liityn tähän kaikkeen? No, minä sain noin kuukausi sitten postissa Sofian äänitykset. En tiedä, kuka ne minulle lähetti. Kaikki vihjeet ovat edelleen tervetulleita, joten jos tiedät jotakin Sofian kohtalosta, niin lähetä minulle sähköpostia osoitteeseen hirviotsuviyössä@gmail.com. Se on siis tämän podcastin nimi ilman ääkkösten ja öykkösten pisteitä. Minä lupaan lukea jokaisen postin huolella. Samalla huolellisuudella olen käynyt läpi jo ison osan Sofian nauhoituksista. Olen editoinut niitä ja yrittänyt kursia kokoon kokonaisuuden, joka vähitellen raottaa sitä, mitä Sofialle tapahtui. Kaikki tapahtumat eivät etene aikajärjestyksessä, vaan olen ottanut niin sanottuja taiteellisia vapauksia leikatessani materiaalia. Tämän jakson alussa kuulitte Sofian lukemana vanhan sanomalehti Karjalaisen uutisen. Tuo uutinen osoitti sen, ettei Sofia ole ainoa, joka on kadonnut Lieksassa. Lieksassa katosi myös Jari Pekkarinen niminen poika noin 40 vuotta sitten. Mitä tekemistä tällä vanhalla uutisella on tämän päivän ja Sofian kannalta? Paljonkin, sillä Sofia oli tietämättään löytänyt tuon kadonneen pojan. Hän nimittäin löysi kyseisen artikkelin vasta useampi päivä sen jälkeen, kun hän oli tutustunut ystävänsä Renen miesystävään Jariin. Minä etsin itsekin tuon uutisen ja varmistin, että tarina pitää paikkansa. Se pitää. Ja se on uskomaton. Tässä jaksossa Jari pääsee ääneen ja kertomaan tarinansa. Minä olen kuitenkin pitänyt mukana myös Sofian alkuperäisen idean. Siksi Jarin tarinan rinnalla yhtä tärkeänä kulkee Sofian reportaasi seksuaalivähemmistöjen kohtelusta syrjäseudulla. Itse asiassa nämä kaksi erillistä asiaa eivät olekaan niin kaukana toisistaan. Hirviöt nimittäin asuvat ennakkoluuloissamme. Ne syntyvät siitä, miten kohtelemme toisiamme. Ja kun me synnytämme hirviöitä, niin kaikki kärsivät. Tervetuloa kuuntelemaan Hirviöt suviyössä podcastin toista osaa, Jarin tarina.
Tuu tänne ylös, niin mä näytän, missä sä voit nukkua. Mulla olisi ollut paikka keskustassa. Joo, mut mä en enää lähde ajaa sua takas. Vedin jo parit GT:t ja niin vedit säkin. Enkä mä muutenkaan osaisi tältä korvesta yksin pois. Mut voiko Jari viedä mut? Voin mä toki kysyä, mutta ihan oikeesti sä voit jäädä tänne. Ei meitä haittaa. Mä heitän sut sit aamulla takas Lieksaan. Okei. Mä laitan koodia sille Jaanalle, ettei se huolestu. Sen oli tarkoitus näyttää mulle vähän mestoja tänään. Et sä nyt ihan hirveästi menettänyt. Lieksan mestat on aika nopeasti nähty. Tai no, onhan ne parit paikat itse asiassa ihan jees. Isellä kannattaa ainakin tsekkaa. Siellä on karaokea tyyli joka ilta. Ja Visitors on ihan hauska. Etenkin näin vaskiviikon aikaan kylällä on ihan hyvä meno. Sä saisit siellä stadin liikkana varmasti paljon huomioon. Varmasti, mutta ehkä en sellaista, mitä mä kaipaan. Tää olisi meidän vierashuone. Ei mitään luksusta, mutta ei paskempi. Vessa on ihan tässä oven vieressä. Jos haluat, niin mä voin lämmittää rantasauna. Todellakin haluun. Selvä. Mä käyn tekemään tulet. Oo ihan kuin kotonas. Niin mä sitten jäin Korpilahteen. Vierashuonekin oli kuulemma laitettu kuntoon vasta kuukauden alussa. Sitä ennen se oli ollut käytännössä tyhjillään. Renen ja Jarin mukaan heillä ei juurikaan käynyt vieraita, mutta nyt Rene oli halunnut remontoida huoneen. Ihan kuin hän olisi jotenkin aavistanut, että törmäisi muuhun Lieksassa ja vierashuonetta tarvittaisiin. Oliko se sittenkin niitä hänen näkyjään? Vierashuone oli aika ihana. Kovin maalaisromanttinen. Pitsiverhot ja vanha heteka, jossa oli kuitenkin ihana tempurpatja ja jopa painopeitto. Huonettakin ihanampi oli rantasauna ja kuutamoynti lähes tyynessä pielisessä. Vaikka kesä kuoli vähitellen syksyn tieltä, niin vesi oli vielä hyvin lämmintä. Musta tuntui, että olin saapunut johonkin idylliin. Idylliin rikkoi kuitenkin Renen ja Jarin riita. Mä kuulin sen yläkertaan, vaikka vanhan maalaistalon hirret olivat paksuja. Miehet yrittivät selvästi hillitä sanaharkkaa, mutta silti riitasoinnut kantoivat ylös asti. Eivät niin hyvin, että olisin saanut sanoista selvää, mutta sävystä ei voinut erehtyä. He riitelivät. Ja mä pelkäsin, että mä olin riidan syy. Rene oli tuonut mut tänne yllättäen, ja mä olin ollut tarpeeksi hölmö, että työnsin nauhurin heti Jarin suun eteen. Mä olin vaan niin tottunut siihen, että nauhoitan kaiken. Niin mä olin tehnyt jo vuosia. Sen sijaan, että kirjoittaisin päiväkirjaa, mä puhuin mun vanhalle uskolliselle Zoomilleni. Ja tässä välissä minä puutun peliin. Kuten sanoin, niin minä olen koostanut tätä podcastia Sofian tekemien äänitysten pohjalta. Pystyin irrottamaan Jarin ja Renen riidan erilliseksi ääniraidaksi ja nostamaan tasoja niin, että tiedämme, mistä he puhuivat. Harmillisesti Sofia ei kuitenkaan äänittänyt koko tilannetta, joten meillä ei ole riidan alkua eikä loppua. Kuitenkin minusta tuntuu, että tämäkin pieni pätkä antaa viitteitä siitä, mitä Sofialle tapahtui. Ehkä tämä riita on jopa avain siihen, minne Sofia on kadonnut. Laatu ei ole paras mahdollinen, mutta toivon, että saatte siitä selvää. Sun on pakko lopettaa joskus. Tajuut sä? Mie en voi, sie tiedät sen. Entä mä? Entä me? Ajattelet sä koskaan meitä? Tieten niin, sie tiedät sen. Kyllä sie tiedät. Miksi musta ei tunnu siltä? Joka vuosi, joka vitun kerta tätä samaa paskaa. Se on epäreilu. Ai nää! Tiedätkö sä yhtään miltä musta tuntuu, kun mä vaan haluaisin olla sun kanssa. Mut sä et voi lähteä, sä et voi elää. Sie tiedät kyllä. Niin vittu tiedän, se helvetin musiikki, mä tiedän! Mä olen nähnyt sen, mä tiedän! Mitä sen sitten ootat minulta? En tiedä. Sitä, että säkin saisit olla vapaa. Anna mun tehdä tää. Sofian avulla me tehdään tästä loppu. Senkö tähän siihen tuo toimittaja toi? Ei kukaan usko, vaikka me kertoisin sille ihan kaiken. Ei se usko, eikä kukaan. Yrittäisit edes! Entä jos se ei onnistu? Sitten meidän täytyy löytää joku toinen soittaja. Mie en halua tehdä sitä kellekään. En mie vaan voi. Kuule, tiesitkö, että Sofiakin soittaa saksofonia? Ja se on aika hyvä siinä. Se oppii sen sävelmään tuosta noin vaan. Sie et voi olla tosissaan. Mutta mä olen. Sie et voi tehdä sitä sille. Eikö se ole sun ystävä? Mieluummin se kuin sä. Mie en halua sitä. Sitten annat sen haastattelun. Ehkä se auttaa. Sofia katkaisi äänityksen, joten minä en tiedä, miten sanaharkka päättyi.
Minusta on kuitenkin selvää, että Sofia oli tuotu tarkoituksella Korpilahteen. Renellä oli jokin suunnitelma hänen varalleen. Yöllinen riita oli kuitenkin selkeästi johtanut johonkin, sillä aamulla Jari oli aiempaa valmiimpi puhumaan Sofialle. Se käy ilmi seuraavassa pitkässä haastattelussa, joka avaa tuon erityislaatuisen erakon elämää laajalti. Nyt minun on parempi sulkea suuni ja antaa Sofian puhua. Hei, voit sä sanoa to uusiksi? Mulla ei ollut nauhoitus päällä. Ai uudesta. Joo, siis tuut vaikka kokonaan uudestaan sisään ja sanot kaiken niin kuin äsken. Se oli vain jotenkin niin hyvä ja se sopisi tähän podcastiin. Rytmittäisi tarinaa. Eikö sen pitänyt olla dokumentti? Ja nyt siellä laitat minut näyttelemään. On se dokumentti. Sähän sanoit just niin äsken, joten se on ihan totta. Mä en vaan ehtinyt nauhoittaa sitä. Okei. Okay. Jooko. Joo, ootas. Huomenia. Minä tuossa yön mietin ja olisin sitten niin valmis puhumaan sinulle. Siis siihen dokumenttiin, jos vaan vielä käy. Ja näin mun ensimmäinen aamu Lieksassa alkoikin yllätyksellä. Jari olikin muuttanut mielensä haastattelun suhteen. Mä luulen, että Rene puhui kuin puhuikin miehen ympäri. Aivan niin kuin tämä oli mulle luvannut. Ennen haastattelua sain runsaan aamiaisen tuvassa. Rene oli keittänyt puuroa ja käynyt tuoreita mustikoita metsästä. Kahvikin oli tummaa ja virkistävää. Millaista se sitten, Jari, on elämä täällä Lieksassa? Tämmöistä aika rauhallista. Koet sä jotenkin olevas ulkopuolinen? Sä oot kuitenkin valinnut elää täällä eristyksissä kaukana muista. En tätä valinnut. Kohtaatko sä täällä Lieksassa paljon ennakkoluuloja sun seksuaalisen suuntautumisestakin? Onhan niitä, mutta mie pysyn paljon täällä kotona. Täällä ei huutelijoita näe. Heterot tuntuu jostain syystä pelkäävän meitä homoja. Mutta samalla ne ei ymmärrä, että me pelätään niitä vielä enemmän. Uskon minun, kun mie sanon, että mie on nähnyt ihan oikeita hirviöitä. Mutta en vielä mitään niin kamalloa kuin mitä ihminen on. Kokeile kuule, Sofia, ihan mustikkamaitoa. Se on herkkua. Meidän aamiaispöytäkeskustelut olivat lähteneet erikoisille urille. Syötyämme mulle esiteltiin loput talosta, sillä illalla olin nähnyt oikeastaan vain vierashuoneen. Alakerrassa oli tuvan lisäksi myös Jarin ja Renen makuuhuone sekä iso takkahuone. Sen seinällä oli useampia soittimia. Saksofoni, haitari, viulu, kitara, vanha kannel sekä muutama vielä vanhempi soitin, joiden nimiä en tiennyt. Tuo on jouhikko ja tuo taas liru. Liru? Niin, se on aika vanha. Lepäästä tehty. Aika samanlainen peli mitä klarinetti. Olet sä jonkinlainen keräilijä? En mie, ne on jännettänyt. Jääneet. Keneltä? Edellisiltä soittiilta. Siellä kuulit, kun mie soitin eilen. Joo. Täällä on aina ollut joku soittamassa. Ainakin satoja vuosia. Varmaan pitempäänkin. Siis onko tää joku perinne teidän suvussa? Ei se ole suku. On vain soittajia. Edelleen opettaa aina seuraavan. Vaikka sitten väkisin, jos ei hyvällä. Oot sä ollut täällä kauankin? Reilut 40 vuotta. Oikeesti? Kyllä, juu. Miten sä päädyit tänne? Meut kaapattiin, kun me oli 9 vanha. Kaapattiin? Niin, siis napattiin, otettiin vangiksi, tuottiin tänne Korpilahteen eikä päästetty pois. Kuka sut kaappas? Edellinen soittaja. Mä en ihan ymmärrä. Ketju ei saa katketa. Jonkun pitää aina olla tiellä ja soittaa. Kerrotko nyt vielä ihan alusta? Sut siis kaapattiin? Se oli vuosi 81. Mie soitin silloin jo fonniin. Mutta minut houkuteltiin kokeilemaan myös Käärätorpea. Täällä oli siitä silloin sellainen mestariluokka. Opettaja oli maailmankuulu Ivor James. Me asuttiin Joensuussa, siis mie ja äiti. Se oli yksinhuoltaja, kun isä oli kuollut jo. Oli ainoa lapsi. Mutta siis tuli vaskiviikolle oppimaan. Ne lupas maksaa kaiken ja muuta. Äiti ei ollut varossa, niin sehän oli hyvä, että pojalle maksettiin kurssit ja yöpaikat ja ruuvat ja kaikki. Vaan sepä tiesi edellinen soittaja, että köyhän lapsen kun kaappaa, niin ei se ketään kiinnosta. Se oli suunniteltu juttu ihan kokonaan. Kuka tiesi? Edellinen soittaja. Se, joka oli täällä ennen minua. Se seurasi tarkkaan sitä, kun ne rupesi Lieksassa puhumaan tätä vaskiviikkoa. Heti tajusi, että siinä on hänelle tilaisuus. Kaupunkiin tuodaan paljon soittajia, lapsiakin. Jos hän jonkun niistä vie, niin saa itselleen seuraajan. Muille se vaskiviikko oli mahdollisuus. Minulle se oli ansa. Tässä kohtaa minä puutun hetkeksi peliin.
sillä Sofian nauhoja editoidessa en ollut uskoa korviani. Olin varma, että Jari valehtelee. Keksii jostain syystä koko kidnappaustarinan omasta päästään. Mutta minäkin olen toimittaja. Ja me toimittajat tykkäämme varmistaa asioita useampaan kertaan ja selvittää, mikä on totta ja mikä ei. Niinpä minä päädyin etsimään tietoja sanomalehtiarkistosta. Jari väitti, että hänet oli kaapattu Lieksan vaskiviikolta vuonna 1981, jolloin hän oli ollut 9-vuotias. Jari kertoi asuneensa silloin Joensuussa äitinsä kanssa. Näillä tiedoilla pääsin jo pitkälle. Minulla ei mennyt kauaa selvittää, että vuonna 1981 vaskiviikko alkoi 26. heinäkuuta ja päättyi 1. elokuuta. Minun täytyi vain tutkia tuon viikon uutiset ja kurkistaa myös seuraavaa viikkoa. Ajattelin, että parhaiten löytäisin uutisen paikallisista lehdistä. Tai no, oikeasti ajattelin, etten löytäisi mitään, mutta piru vie. Minä löysin sen. Sofia luki tämän jakson alussa karjalaisen uutisen Jarin katoamisesta. Hänen tarinansa oli kuin olikin totta. Sofia ei tosin voinut tietää sitä. Ei vielä. Se selviäsi hänelle vasta myöhemmin. Minä etsin myös myöhempiä uutisia. Kävin läpi kaikki alueella ilmestyneet lehdet sekä suuret valtakunnalliset sanoma- ja aikakausilehdet. Jarin katoaminen ei ollut iso uutinen. Karjalaisessa ilmestyi vielä syksyn aikana 2 pientä juttua, jossa kerrottiin, että Jaria oli etsitty tuloksetta niin Lieksanjoesta kuin Pielisestäkin. Silti viranomaiset uskoivat pojan hukkuneen tapaturmaisesti. Ilmeisesti Jaria kaipasi vain hänen äitinsä. Kaikki nämä vuodet Jari oli kuitenkin elossa. Kukaan ei ollut löytänyt häntä. Ei ennen Sofiaa. Minulla meni melkein 2 vuotta ennen kuin lopetin itkemästä. Lopetin ikävämmästä kotiin ja äittiin. Ymmärräthän sä, että mun on vähän vaikea uskoa tätä kaikkea. Tää kuulostaa aivan joltain B-luokan leffan juonelta. Ymmärrän mie, mutta ootahan vaan vielä. Tää minun juttu mennään vielä hullummaksi. Onko se mahdollista? Ootas vaan, niin mie kerron. Mie kasvoin täällä Eeva-nimisen naisen kanssa. Hän oli edellinen soittaja. Lopulta mie aloin kuhtua sitä äitiksi. Sitä se tavalla oli minulle, vaikka oli ihan erilainen kuin minun oikea äiti. Eeva soitti tuota viulua, mikä on tuossa seinällä. Eeva oli kasvattanut Johannes ja se soitti tuota hanuria. Ja Johanneksen kasvatti Anelma. Mutta sen piano ei ole tallella, kun Johannes poltti sen samalla kun poltti Anelman hengiltä. Tuossa palo pihassa molemmat piano ja noita. Tätä on jatkuna siis jo tovi. Aina haettaa josta uusi lapsi, uusi soittaja. Se on tärkeää, että se osaa soittaa. Joskus alakujaan kai tekivät itse lapsia ja pitivät homman perhepiirissä. Mutta se ei toiminut pitemmän vielä. Sitä kun sisko ja sen veli alkaa lisääntymään, niin tullaan ongelmia. Ongelmia ja sanomista. Kylillä rupesivat kuulemma kuiskimaan, että Korpilahen porukka kahtoo kierron. Ja kaikkea muuta rappemmo oli kanssa. Se sukurutsa nyt on sellaista touhua, että se ryvettää liiaksi ulkonäköä. Naamasta jo näkö, että tuon lapsen isä on se Eno. Mutta nuo on niitä kuulopuheita. Eeva ne minulle kertoi. Siitä alkuperäisestä porukasta ei enää ole mitään jäljellä. Joskus 1800-luvun lopulla ne alkoi viemään muihin lapsia, kun omien sorvet oli sen verran vinot, ettei mitään pystyneet soittamaan. Jos suussa ei ollut hampaata, niin loitsut ja lausumat. Metsälleski monen äiti. Tuota loitsua opettelin ja opettelin. Vuosi toisensa perään. Sitten minä näin metsänlesken. Eeva näytti sen minulle, jotta minä tietäisin vastuun. Tietäisin, että minun on pakko soittaa. Miltä se sitten näytti, tämä metsänleski? Miulta. Sinulta? Niin. Se oli hirviö, joka miussa on sisällä. Sellainen löytyy meistä kaikista. Onko tämä nyt jotain vitun New Age-dadaa? Sä oot joku hörhö, joka ajattelee, että meillä kaikilla on sisällä valoa ja pimeyttä ja se tasapaino on tärkeää. Ei ole mitään tasapainoa. Kaikki on yhtä kaaosta. Näethän siellä itsekin, kun katsot tätä maailmaa. Siellä on sotaa käynnissä. Nuoret miehet ihan turhan takia tappaa toisiaan. Täällä Suomessa kouluikäiset puukottaa kavereittaan, potkivat pian, vievät hengen. Isät lyö lapsia ja miehet vaimoja. Turha minun on luetella, sie tiedät sen. Kaikki tietää sen.
Tää on yksi iso paskamyrsky. Ja tuuli sen kun yltyy. Onhan maailmassa paljon hyvääkin. Eikö meillä mukaan sun mielestä ole toivoa? Kaikki mitä tarvitaan pahuuden lisääntymiseen on se, että hyvät ihmiset ei tee mitään. Oletko sä sitten hyvä ihminen? Olen. Mie soitan tiellä. Mie soitan niin pitkään kunnes kuolen. Mie sentään tien jotain. Eikö sun pitäisi kaapata joku lapsi, seuraaja? En mie pysty siihen. Mie en voi tehdä kellekään sitä, mitä minulle tehtiin. Mie en voi laittaa ketään muuta elämään sellaista elämää, kantamaan sellaista vastuuta. Mutta jos mä ymmärsin oikein, niin maailma loppuu, jos kukaan ei soita. Niin, siinä taittaa käydä. Ja sekö ei haittaa sua? Kato siihen uutisia hetki. Mä näen sinne sommeen. Niin, että ne kauhuvet, mitä me täällä tehdään toisille. Minusta tuntuu, että ennen ei kannata taistella. Me tuhottiin jotain paikkaa. Ihminen saa kaikki maailman mahdollisuudet ja ei se tehnyt muuta kuin tuhos ja tappo. Miksi sä sitten jatkat, jos millään ei ole enää mitään väliä? Jos ei ole toivoa, niin miksi sä soitat? Koska minä haluan olla vielä onnellinen. Olla Reneen kanssa. Joka kesä Rene tulee ja maailma ei olekaan niin paha paikka. Aina joskus minä voin kuvitella, että tämä talo ja Rene, ne on niin kuin koko maailma. Ei ole muuta kuin tämä näin. Ja jos minä lopettaisin soittamisen, antaisin tuhon tulla, niin minä en tuhoisi vain sitä kamalaa maailmaa, mikä tuolla on, vaan minä tuhoisin myös tämän oman maailmani. Ja se on niin kaunis, että minä voi. En vielä. Siettä ja usko minua. No mitäpä luulet? Mie en tiedä, miten mie se on sit uskomaan. No kerro. Mie en soita tänne. Sitten siellä näet itse. Tähän Jarin lupaukseen meidän on hyvä päättää podcastin toinen osa. Pysykää kuitenkin kuulolla heti huomenna, sillä Hirviöt suviyössä saa jatkoa. Lupaan teille, että ette todellakaan ole vielä kuulleet kaikkea, mitä Sofian äänitykset paljastavat. Tässä vaiheessa haluaisin vielä muistuttaa, että jos sinä olet nähnyt Sofia Saarelaista tai tiedät hänen nykyisen olinpaikkansa, niin minä pyydän sinua lähettämään minulle sähköpostia osoitteeseen hirviotsuviyössä@gmail.com. Minä olen Anders Röndahl ja tämä oli Hirviöt suviyössä podcastin toinen osa, Jarin tarina. Hirviöt suviyössä. Vaskiradiolle kirjoittanut ja ohjannut Aki Ryynänen. Rooleissa Tommi Hilli, Heli Palviainen, Jose Martin, Sanna Könönen, Arto Hiltunen, Simo Haapalehto, Jari Eskelinen, Iiro Meriläinen, Sari Marttila, Niina Holopainen, Tapani Kiiskinen, Aki Ryynänen. Äänitys ja äänisuunnittelu Sami Ehrukainen. Musiikki Aki Vänskä, Sami Ehrukainen. Still-kuvat Arto Hiltunen, Erästudio. Catering Vuokko ja Pentti Ryynänen. Tuottaja Tapani Kiiskinen. Vaskiradio 2024.